Oikein mukavaa sunnuntaita myös täältä selostamon puolelta. Joukkueet Väriareenan kentälle ja mahtavaa on kyllä välittömästi tunnelma täällä Kuopiossa. Keltaiset piirit ja huivit heiluvat yleisön lehtereillä. Väki on pakkautunut tiiviiksi. Ja noin 8000 siis odotetaan tänään tänne Kuopion keskuskentälle mestaruustaisteluun. Kuopion palloseuran ja Helsingin jalkapalloklubin välillä. Siinä ottelun tuomaristo. Mattias Gestranius tämän ottelun erotuomarina todella kovassa paikassa. Tulisessa testissä myös Jan-Petter Aravirta, Mikko Alakare. Linjatuomarin neljäs erotuomari tänään Ville Nevalainen. Ja KuPS tosiaan näyttää tuolla neljän alakerralla lähtevän liikenteeseen. Jälleen sitä savua vähän. Ainakin tältä selostamosta nyt heikko näkyvyys juuri tällä hetkellä, kun tuuli HJK-kannattajien osastolta käy. Toista päätyä kohti, joten savuverho se tällä hetkellä peittää koko pitkän sivun. Lingmanin vasemman jalan toimitus taka-aluetta kohti ja jatkokin tulee. Daniel O'Shaughnessy pääsee puskemaan, mutta puskee ohi maalista. Huuhkajien toppari, joka kesän EM-turnauksessakin täydet minuutit Suomen otteluissa pelasi. Toppari koulutukseltaan, mutta on pelannut tällä kaudella myös oikean laitapakin roolissa. Riku Riski saa vielä pelattua Sakselalle ja nyt tulee Saksela boksiin. Janne Saksela matala syöttö ja siinä on Jairilla paikka, mutta keltamustat kestävät. Nyt Valencic Lingman kulmalipulle ja Posko tulee pallo maaliin ja näin siirtyy HJK johtoon. Miro Tenho puskee klubin 1-0 johtoon. Kauden toinen maali ja se tulee täydelliseen paikkaan. HJK iskee erikoistilanteesta. Miro Tenho. 2 vuotta sitten mestaruuskamppailussa oli häviävässä leirissä. Ja nyt iskee alkutahdit tälle kamppailulle. Ja klubin kannattajaosastolla ilo ylimmillään. Nyt vaaditaan KuPSilta jo sitten vähintään se 2 maalia. Ligmanin erikoistilanne ja loistavasti sieltä. Tenho pääsee puskemaan vapaasti taka-alueelta. Kreider ei voi mitään. Popovicin miesvartiointi hukkuu. Miro Tenho aivan liian vapaana taka-alueella. Hän on laadukas näissä erikoistilanteissa. Ja iskee nyt 1-0 maalin HJK:lle. Aarala, Tomas Aspegren ja klubi prässää, mutta hienosti Aspegren pistää Riku Riski puikoista pallon. Nissilä. Hämäläinen tekee nousua oikealla ja sinne tulee mittatilaustyönä tuo syöttö. Sebaan keskitysboksiin. Tim Väyrynen tiputus. Tässä on paikka ja pallo on maalissa. Näin tulee kotijoukkue tasoihin. Siinä ei kauan nokka tuhise. Taneli Hämäläinen huudattaa 8000 paista kuopiolaisyleisöä. Ja omien kannattajien edessä nopeaan tahtiin. KuPS iskee pelin tasoihin. Taneli Hämäläinen vuoden tulokkaasti vahvasti tyrkyllä. Iskee kauden ja uran toisen liigamaalissa ja se tulee kyllä upealla tavalla. Mahtavasti rakennetun tilanteen jälkeen. Katsokaa tuota Tim Väyrysen tiputusta. Ja Taneli Hämäläinen. Jos siinä studiossakin vähän naureskeltiin, että ei niitä maaleja liikaa tule, niin nyt sitten Tero Karhukin voi kuitata rapalle, että kyllä niitä näköjään tulee lisää. Ja tässä tulee nyt niin makeaan paikkaan, että oksat pois. Siitähän näissä usein kysymys tuntuu olevan. Nyt tulee loistava syöttö Osonesilta Jair ja pitkästä aikaa HJK hyökkää Brown. Brown vastassa on Hämäläinen. Brown haasto hommiin, pallo boksiin, loistava torjunta tulee Kreidelilta. Riku Riski pääsee yrittämään David Brownin loistavan haaston ja erinomaisen syötön jälkeen, mutta Kreidel pitää nyt KuPSia pystyssä. Erinomainen oikean käden reaktiotorjunta. Aivan nurmen pinnasta, ei ollut nimittäin huono ollenkaan tuo. Miten selvittää KuPS alakerrassaan tämän HJK:n prässäystilanteen? Hyvin se tästä selviää. Pallotin Väyryselle, Väyrynen ahdistettuna. Ja Lukas Lingman vetää miehen nurineen. Ja siitä myös hieman tunteetkin ne kuohuvat. Ja Lingmanille kortti nousee. Lukas Lingman ei ole lainkaan samaa mieltä tästä tuomiosta.
Tämä kortti tietää, että klubin keskikenttä kolmikosta nyt Lukas Lingmanilla ja Filip Valentsicilla. Molemmilla on varoitus alla. Lingmanin terveiset varmasti tulivat perille. Tässä vielä nähdään. Ja katsotaanpa nyt vielä uudestaan. No kyllä siinä Lingman taklaa Väyrysen nurin. Oliko kontakti sitten päässä, jota Väyrynen siellä piteli? Se jääköön jokaisen itse tulkittavaksi. Saksela. Minuutti lisäaikaa Saksalan palloboksiin. Roope riski laukoo. Hyvä laukaus Schaer! Ja pallo on edelleen pelattavissa. Kreidenilta kaksi hyvää torjuntaa. Jonka Roope riski saa haltuunsa. Erittäin terävä laukaus Roope riskiltä etukulmaa, mutta katsokaa tuota torjuntaa. Ja vielä Schaerin jatkotilanteeseen jalkatorjunta. Johannes Kreidelilta, joka kolme hyvää koppia ensimmäiselle jaksolle on pystynyt esittämään. Mattias Kestranius viheltää toisen nelivitosen, kauden viimeisen nelivitosen käyntiin. Seuraavan vajaan tunnin aikana ratkeaa Veikkausliigan mestaruus, Suomen mestaruus tälle kaudelle. Udo heti ensitöikseen pelaamassa Väyrystä. Pahan tekoon. Järvinen tiputtaa alakertaan. Tomasinen pitkä ristipallo. Hämäläinen noussut boksiin. Mennään ja Väyrynen nurin, mutta Gestranius näyttää, että ylös vain. Ei aihetta pilkkuun ja tästä puolestaan on aihetta vapariin, kun Anton Popovic törkkäisee Roope Riskin nurin. Tim Väyrynen levittelee käsiään. Kuopiolaisyleisö nyt tuota mitenkään ihan älyttömän kovaa ei protestoi tässä vielä tilanne uudestaan. Hämäläinen puskee. O'Shaughnessy ja Väyrynen vastakkain. Diego Tomas. 7890 ja jotain. Se on kuopiolaisen jalkapalloilun yleisöennätys, kun Nissilä laukoo. Keto torjuu. Hämäläinen laukoo, mutta sivuverkko pöllähtää. Kaukaa lähtee Urho Nissilän kuti. Se on hankala torjuttava Huuko Kedolle. Ja Keto ei siinä myöskään edes liimaamista yrittänyt. 30 laukoo Nissilä. Ja Keto vaikeuksissa tuon laukauksen kanssa. Yhden maalin tänään Taneli Hämäläinen on jo laukonut. Ei sentään tuosta irtopallosta toista. Nissilä pääsee nyt kääntymään pallon kanssa. Brown kutittelee siellä hieman kantapäille. Ei kuitenkaan tarpeeksi, jotta siitä olisi pillisoinut. Valencic vapauttaa Schaerin. Ja nyt tulee HJK 3-3 vastaan. Schaer. Levitys on hyvä. Riku Riskin paikka on tässä, mutta Kreidel torjuu. Ei ollut tarpeeksi hyvä viimeistely Riku Riskiltä. Tunti pelattuna ja tässä nähdään se Schaerin mahtava levitys. Loistava syöttö. Mutta Riku Riskin laukaus, se ei ole tarpeeksi terävä. Se ei ole tarpeeksi kulmassa. Ja Johannes Kreidelle ei ollut edes häneltä ottelun paras torjunta. Nissilä juoksee pallon yli ja sitten antaa oikeallaan kuviolla. Siellä yritetään Hämäläinen. Siirtää vielä viereen laukaus. Ja pallo pomppii, se pomppii Väyryselle takaviistooni kauniiksi. Näitä vaparikuvioita on nähty ympäri Eurooppaa tihenevässä määrin. Seuraava laukaus menee yli maalin Urho Nissilältä. Siinä yritetään nyt yllättää HJK:ta. Ja kuopiolaisten keskikentän maestro näyttää siinä myös sitä, että vaikka vasurilla oli antamassa ensin, niin sitten lopulta oikealla. Edelleen pitää kuitenkin pallon itsellään. Hyvä syöttö Schaer. Levitys Brownille. Brown boksin kulmilta. Uudestaan Valencicille. Ja sitten Lingman, jolla ollaan hyvä vasemman jalan laukaus. Laukaus lähtee ja katsokaa tuota torjuntaa! Herran pieksut, missä iskussa on Johannes Kreidel tässä ottelussa. Tässä nähdään vielä Lukas Lingmanin laukaus pomppivaan palloon. Kierteinen nosto ja on mahtava venytys jälleen Johannes Kreidelilta. Vaikka toki tällä kaudellakaan ihan sinne illasta toiseen eniten pelanneiden pelaajien joukkoon ei kuulu. Roope riski, mutta Kreidel tulee vastaan ja sitten aikamoista sekoilua myös Kupsin alakerrassa. Diego Tomas ja riski loppuun asti prässää. Tomas suoraan Tanakan jalkoihin tuo avaus. Tässä nähdään vielä tuo melkoinen kommunikaatio
katkos. Nopeasti pistää kun pallo peliin. Nissilä keskittää boksiin. Ja seuraava pallo Tenhon päähän. Heinonen laukoo ohi pallosta. Vielä pystyy pitämään tilanteen elossa ja hankkii erinomaisesta paikasta Kuopion palloseuralle vapaa potkun, kun viimeinen 10-minuuttinen lähtee käyntiin. Lupa tulee Gestraniukselta. Nissilä vauhtiin. Laukaus yli maalin. Metrin menee yli. Ja Nissilä tietää, että tässä oli se hänen paikkansa. Popovitse, ja nyt tulee pallo Ikauniekselle, kun vaarallisen oloiseen iskuun tulee. Ikauniekse levittää Heinoselle. Heinonen Nissilä. Nyt pääsee Nissilä laukomaan oikeallaan ja maalikatolle. Se on jo sitten lähempänä. Oikon näkövinkkelistä sanoisin, että kolmatta kertaa ei tätä herraa kannata enää näiltä etäisyyksiltä laukomaan päästää. Urho Nissilä ja nopeasti lähtee kyllä tuo kuti. Eikä mene paljoa yli. On hyvä yritys Mölymään enkeliltä, niin kuin hänet täällä Kuopiossa tunnetaan. Kulmapotku jälleen kuopiolaisille. Nissilän keskitys tulee etualueelle, jatko tulee Diego Tomasilta. Kuopiolaisten loistavalta topparilta, mutta ei pysty Tomas painamaan palloa riman alle. Peräti 5 maalia tällä kaudella. Ruudun asiantuntijoiden valinta Veikkausliigan vuoden puolustajaksi. Roopen riskiä tavoitelle. Popovits ykkösenä pääpallossa. Aspegren nosto puoleen kenttään, mutta tulee suoraan Sparville. Tanaka ja sitten Tanaka uudestaan palloon laidalta. Keskitys Roope Riskille. Roope Riski boksissa. Riski! Laukoko tästä HJK-mestariksi? Ei ainakaan vielä. Kulmapotku nyt siitä pystyy Roope Riski hankkimaan HJK:lle. Ja aika kuluu. HJK on lähellä. Se on todella lähellä Suomen mestaruutta. Toista peräkkäistä. Seurahistorian 31. Jos tuo olisi sisään mennyt, niin HJK olisi sillä samalla varmistanut. Ja sitten suunnanvaihdos, mutta menettää pallon. Ricardo. Ja kotiyleisö vaatii Ricardoa tuomaan palloa ylöspäin. Heikko syöttö. Brown karkaa tästä nyt puolittain karkuun laidalta. Brown. Ricardo ehtii puolustamaan. Mitä keksii David Brown? Suunnanvaihdos. Ja sitten pallo keskustaan! HJK! Mutta lippu on pystyssä. Lippu on pystyssä. Se on kädellä tehty maali. HJK kannattajatkin ryntäävät jo kentälle. Kortti nousee Roope Riskille. Avustava liputtaa, niin liputtaa. Ja viheltää myös Mattias Gestranius. Riski siinä yrittää. Ilmeisesti jonkinlaista Jumalan kättä. Tästä se nähdään varmasti hyvin. Brownin keskitys ja kyllä vain selvästi kädellä tehty maali. Moreen irtoa puolustamaan. Hämäläinen nostaa viimeiseen linjaan. Siellä on Kupsilla pelaajia. Tomas voittaa pääpallon. Saksela puskee vielä Udolle. Udo boksissa. Udo tiputtaa Nissilä. Nissilä ja vielä saa peli jatkua. Edelleen Kups pitää pallon Ikauniekse. Nissilä ja sitten keskitys boksiin. Tähän hyökkää Kupsin pelaajat, mutta ohi menee. Ohi menee Diego Tomasin pusku. Ei saa Tomas suunnattua maalia kohti. Tähänkö on ratkeamassa Suomen mestaruus? Gestranius edelleen antaa pelin pysyä käynnissä. Vielä kun saa sen viimeisen myräkkänsä sinne maalille. Pilli pysyy edelleen mykkänä. Vieläkö tässä Kupsille aukeaa se viimeisen paikan mahdollisuus? Hämäläinen, Aspegren. Viimeinen hyökkäys kotijoukkueelta. Pilli on jo Gestraniuksen suussa. Heinonen ja nyt se pilli soittaa. HJK on Suomen mestari 2021. Se tasapelietu on lopulta se ratkaiseva etu HJK:lle. Ja päätöskierroksen mestaruusottelussa HJK juhlii Suomen mestaruutta. Kannattajat klubipäädystä samalla valtaavat kentän. Ja näin HJK voittaa. Samalla sinne myös sitten osa HJK kannattajista lähtee tuonne Kupsin kannattajapäädyn eteen. Suurin osa menee omia pelaajiaan onnittelemaan, mutta ainahan joukossa myös niitä ei niin älykkäitä yksilöitä löytyy. HJK voittaa toisen peräkkäisen Suomen mestaruuden.
seurahistorian 31. Ja HJK, joka suosikkina lähti tähän kauteen, oli pitkään Veikkausliigan kärjessä. KuPS tuli sen hurjan putkensa ansiosta vielä ohi, mutta kuitenkin HJK lopussa on suurin ja voittaa Suomen mestaruuden. 1-1 tasapeli, se riittää tänään klubille. Tunnelma on ollut kuopiolaisten kannattajien osalta mielestäni kuitenkin ennen kaikkea se ylpeys omasta joukkueesta on paistanut vielä. Vaikka tänään KuPS katkeran tappion kokeekin jäämällä kakkoseksi, niin kyllähän tämä Simo Valakarin ensimmäinen kausi kuopiolaisten päävalmentajana on ollut menestystä täynnä.